Eli hyvää aamupäivää. Tosiaankin nimeni on Minna Lahnalampi-Lahtinen, ei Lehtinen, mutta kun on pitkä nimi, niin monta variaatiota on näiden vuosien aikana ollut. Eli nyt on Vantaalla VS Vanhus- ja vammaispalvelujohtaja, eli olen Timo Arokydön sijaisena, eli Timo on Uudenmaan liitossa muutosjohtajana ja toista vuotta nyt sitten Vantaalla vanhus- ja vammaispalveluja kehitetään ja viedään eteenpäin kohti sotea ja todella toivotaan, että sote tulee. Tänään on tosiaankin puhumassa asiakaslähtöistä palvelujen kehittämisestä ja järjestämisestä Vantaalla ja tuohon aikaisempaan alustukseen, niin nämä meidän tai mun esittämät diat, niin mun mielestä hirveän hyvin sopii, eli ollaan otettu paljon Vantaalla mukaan kuntalaisia asiakkaita kehittämään palveluita, eli palvelumuotoilu on meillä isosti käytössä, eli todellakaan ei tehdä virkamiestyönä tätä kehittämistä ja järjestämistä. Vantaa on ollut nuori kunta ja on edelleen nuori kunta, mutta mikä meillä on haasteena on se, että Vantaa vanhenee nopeiten näistä Suomen 6 suurimmasta kunnasta. Eli meidän yli 75-vuotiaiden määrä on niin kuin nyt tässä 2011-2016, oliko 23% lisääntynyt. Eli nyt se niin kuin raha ja resurssi ja tekeminen täytyy tehdä niin, että meidän veronmaksajat eivät kykene enää meille enempää rahaa antamaan. Eli miten me tehdään tämä työ niin, että kaikki saa, ketkä tarvitsee palvelua, kumminkin laadukkaasti ja tuottavasti ja tuloksellisesti ja vaikuttavasti. Se, että vanhetaan, niin myös sitten se, että meidän muistisairaiden määrä niin kuin nähdään myös kasvavan. Eli sitten ollaan siellä areenoilla, jossa ihmiset tarvitsee paljon palvelua, kun muistisairaus etenee ja keskivaikea ja vaikea dementia, niin se haaste asua kotona turvallisesti niin kasvaa. Ja sitä kautta me tarvitaan erilaisia räätälöityjä palveluita meidän kuntalaisille. Meidän vanhus- ja vammaispalvelujen visio on tässä, eli tämä kuntalaisen vaikutus ja valintamahdollisuus on erittäin tärkeä, ja sitten se mielekäs elämä, eli miten tehdään näillä meidän monisektorin sillä palveluilla tämmöinen palveluvalikko, ja miten me ohjataan sitä työntekijänä ja järjestäjänä tätä näiden palvelukokonaisuuksien syntymistä. Eli yksikään asiakas ei monestikaan, sit kun tarvitsee palvelua, niin hän ei tule yhden palvelun avulla autetuksi, niin sitten, että miten meidän asiakasohjaus ja palveluohjaus pelaa niin, että ne räätälöidyt ratkaisut ovat vaikuttavia ja myös kustannustehokkaita. Tässä on meidän tavoite, että miten me näitä asiakaslähtöisiä palveluita tavoitellaan tuotettavan. Eli se, että kaiken meidän tekemisen pitäisi olla toimintakykyä palauttavaa ja vähintään ylläpitävää, oikea-aikaista ja tosiaankin asiakaslähtöistä. Ja tosiaankin se oma toimisuuden tukeminen ja sitten myös se, että asiakas ja omaiset ja läheisverkosto, että miten otetaan se vastuu ja osallistetaan siihen tekemiseen. Et me niin kun kuntapalvelun tai yksityisenä palveluntuottajana emme voi vastata sen yksittäisen kuntalaisen kokonaispalvelupaketista. Eli tosi tärkeää on se, että otetaan mukaan siihen tekemiseen. Ja nyt semmoinen niin kun suuri asia meillä on tämä, että miten voin auttaa, että niin kun me ollaan kuntasektorilla totuttu siihen, että meillä on määrärahat, joilla me järjestetään nämä palvelut, niin siellä on aika pitkälle semmoinen kulttuuri taustalla, että yritetään miettiä eri luukuilla, että miten tämä asiakas ei vaan niin kuin täytä niitä kriteereitä. Eli nyt pois siitä määräraha-ajattelusta siihen, että asiakas tuo sen rahan. Eli tietyllä tavalla se semmoinen uudenlainen ajattelu siihen, että me oikeasti ollaan asiakasta varten. Ja asiakas tuo meille sen rahan, jolla me ne palvelut tuotetaan. Yhtenä tämä on siitä, kun me asiakasohjausta lähdettiin kehittämään ja yhdistämään, yhdenmukaistamaan Vantaalla, niin Palmu oli meillä palvelumuotoilu yhteistyökumppanina ja siellä niin kuin pois siitä ajattelusta, että meillä on about 9-11 tai 2 vähintään, niin meillä on palveluohjausyksikkö auki, vaan oikeasti, että me jalkaudutaan aamusta iltaan tarvittaessa asiakkaan luo ja siellä tehdään sitä palvelutarpeen arviointia ja yhdessä asiakkaan ja omaisten ja läheisten ja läheisverkoston kanssa.
Eli tämäkin on iso niin kuin poisoppiminen siitä, että meillä on toimisto ja me istutaan siellä ja odotetaan asiakkaat tulee sinne, vaan että me lähdetään sieltä toimistolta sinne asiakkaiden luo. Tässä on nyt, me ollaan, tai viime vuonna varmaan heinäkuussa lähdettiin muuttamaan Vantaalla vanhus- ja vammaispalvelua. Ja itse asiassa me tehtiin meidän organisaatio, joka nyt tuli voimaan 1.1.18 niin, että meillä on tässä nämä kolme alintapalloa, eli kotona asumisen tuen tulosyksikkö, erityisasuminen ja sitten Vantaan sairaala. Eli meillä ei ole enää niin sanottua vammaispalvelua. Eli vanhukset ja vammaiset saavat palvelua silloin, kun he tarvitsevat kotona pärjätäkseen. Ne saavat tuolta kotona asumisen tuen tulosyksiköstä. Silloin, kun he tarvitsevat erityisasumista ja asumiseen liittyviä ratkaisuja, niin he saavat erityisasumisesta. Ja sitten, jos on sairaalapalvelun tarvetta, niin Vantaan sairaalasta. Eli ja kaiken sen, että mitä ihminen tarvitsee, niin järjestäjänä on tämä asiakasohjausyksikkö, joka on keskitetty vanhusten ja vammaisten osalta. Eli tämä on niinku iso työ ja tämä on niinku nyt virallisesti meidän organisaatio 1.1.18. Mutta tämä poistaa sen luukutuksen, että oletko liian vammainen tai liian vähävammainen tai juotko liian vähän tai juot liian paljon ja olet aina väärällä luukulla. Vaan että jos sulla on tarve tiettyihin palveluihin, niin sä saat ne sieltä yksiköstä, joka niitä järjestää. Sitten omana toimintana, ostopalveluna, palvelusetelillä tai henkilökohtaisella budjetilla. Eli se on sitten järjestämistapaa ja tuottamistapaa sitten ne muodot siinä. Sitten yksi iso muutos tässä, kun tehtiin tätä palveluohjauksen muutosta Vantaalla, niin on se, että me ensisijaisesti aikaisemmin varmaan niin aina lähdettiin tuonne erityispalveluihin. Eli meillä oli niin lähellä se meidän oma siellä palveluohjauksessa, se kunnalliset palvelut ja kotihoito ja näin. Eli nyt niin kuin tosi tärkeää tässä palveluohjauksen muutostyössä ja osaamisen kehittämisessä ja asiakaslähtöisten palvelujen kehittämisessä on ollut se, että katsotaan kaikki muut niin kuin palvelut ja mahdollisuudet ja nämä normaalipalvelut ja avoimet palvelut ennen kuin mennään niihin erityispalveluihin. Eli tämä on ollut iso muutos niin kuin meidän, niille asiakasohjauksen palveluohjaajille ja heidän työllensä. Että se tuttu ja läheinen, mistä he tulikin sieltä kotihoidon esimerkiksi yksiköistä, niitä palveluohjauksen ihmisiä kun keskitettiin, niin he olivat ennen ollut siellä esimerkiksi kotihoidon tiimeissä tekemässä kotihoidon päätöksiä, niin heillä on hirveän iso muutos oli siinä, että lähtivät nyt miettimään ihan uudella tavalla tätä palveluvalikkoa. Tämä on myös sieltä meidän palveluohjauksen kehittämistyöstä, eli just se, että minkälaisia, kun tässä just aikaisemmassa puheenvuorossa oli puhetta, niitä yksilöllisiä räätälöityjä palveluita, että kaikille ei kaikkea samankaltaisia paketteja, vaan oikeasti mitä se yksittäinen asiakas ja asiakasperhe tarvitsee ja miten se tehdään moniammatillisena yhteistyönä. Ja sitten just se ohjaus on keskitetty yhden oven tai yhden luukun taakse ja etsitään näitä tekijöitä muualtakin kuin näistä erityispalveluista. Et miten me otetaan niinku seurakunta, liikuntapalvelut, kolmas sektori, järjestöt, erilaiset harrastustoiminnat mukaan ja näin, että siinä ei todellakaan katsota vaan pelkästään niitä sosiaali- ja terveyspalveluita. Niin mun teemana oli asiakaslähtöisten palvelujen järjestäminen, niin tosiaankin se on varmaan tullut jo selväksi, että me nähdään Vantaalla, että se lähtee tästä kattavasta palvelutarpeen selvittämisestä. Ja tosiaankin Vantaalla me ollaan tehty se nyt niin, että meillä on tosiaankin keskitetty asiakasohjaus Itä-Vantaalle, Länsi-Vantaalle ja vammaisten asiakasohjaus on osa sitä. Et sinne on osaaminen niin kun keskitetty ja myös tämä arviointien tasalaatuisuus ja oikeudenmukaisuus ja kaikki RAI-arviointivälineet on mukana siinä arvioinnissa. Eli on tosi tärkeää, että käytetään välinettä, jolla kyetään arvioimaan niin kuin oikeudenmukaisesti jokainen asiakas. Eli silloin se ei perustu pelkästään siihen havainnointiin ja tämän tyyppiseen asiaan, vaan oikeasti on se mittaritieto taustalla, jonka pohjalta lähdetään sitten miettimään sitä oikeanlaista palvelukokonaisuutta.
Ja tosinkin se isoimpana asiana mulla on seuraavassa sit kuvakin siitä, niin on se voimavarojen etsiminen ja löytäminen siitä sen asiakkaan ja asiakasperheen ja verkoston kokonaisuudesta ja sen hyödyntäminen. Vähän niin kuin siihen Hollannin malliin. Me ei vielä olla Vantaalla lähdetty niin, että me lähdettäisiin naapurin pimpottamaan niin kuin Hollannista tehdään, että hei, miten voitte auttaa, naapurissanne asuu muistisairas. Mutta että sen asiakkaan ja hänen läheiset on otettu siihen mukaan, mutta toivottavasti tulevaisuudessa ollaan lähempänä sitä Hollannin mallia ja ollaan valmiita ottamaan myös niin ne naapuri-ihmiset siihen mukaan. Ja tosiaankin tärkeää toi on se, että se palvelusuunnitelma tehdään jo siellä palvelutarpeen arviointivaiheessa, eli alkutilanne siitä, että minkälaiset palvelut katsotaan toimintakyvyn arvioinnin perusteella sen asiakkaan tarvitsevan, ja sitten lähdetään järjestäjä tekee sen tarpeen määrityksen, ja sitten tuotanto lähtee etsimään niitä palvelupaketteja ja järjestelemään niitä asioita. Eli tässä oli justiin siinä, kun palvelutarpeen arviointia kehitettiin, niin me monesti lähdetään joko siellä toimistolla tehtävässä palvelutarpeen arvioinnissa tai siellä kotona niin kysymään asiakkaalta ja omaisilta semmoisia kysymyksiä, mitä ne meidän asiakkaat ja kuntalaiset eivät ymmärrä. Niin meillä on tämmöiset laminoidut isot kuvat mukana siellä palveluohjaajilla, sairaanhoitajilla, toimintaterapeutilla, ketkä menee tekemään palvelutarpeen arviointia, niin apuna siihen, että löydetään niitä asioita, eikä sen meidän monikymmensivuisen kysymyspatteriston avulla. Tämä on niinku iso niinku apu siihen, että löydetään niinku niitä asioita, että missä sitä problematiikkaa on ja missä on niitä voimavaroja sillä asiakkaalla ja asiakasperheellä. Sitten mä olen laittanut vähän näistä meidän tulosyksiköistä, eli mitä meidän kotona asumisen tuki tekee, millä tavalla järjestellään asiakaslähtöisesti ja asiakkaan tarpeita vastaavasti palveluita. Eli aina mietitään se palvelukokonaisuus, eli mikä se on omaisten, järjestön, vapaaehtoisten, yritysten, kolmannen sektorin ja sitten myös kaupungin palvelutuotannon toteuttajana, että mitkä palvelut sieltä on. Eli monilla asiakkailla on moni palvelutuotanto tai tuottajana on moni, että ei pelkästään kunnan esimerkiksi kotihoito. Että voi olla kunnan kotihoitoa, mutta voi olla myös yksityistä kotihoitoa. Eli räätälöidään sille asiakasperheelle, asiakkaalle semmoinen palvelukokonaisuus, jolla hän sitten niiden voimavarojen kanssa tulee toimeen, jota hänellä on jäljellä. Ja yritetään tukea ja edistää sitä toimintakyvyn esimerkiksi aktiivisella kuntoutuksella, niin toimintakyky myös kohenisi. Tuossa on justiin se, että miten niin kuin toi neuvonnan ja palveluohjauksen merkitys on iso, miten tämä muistisairauden hoito ja tuki ja siihen esimerkiksi geriatrinen poliklinikka, joka Vantaalla on hyvin toimiva, miten omaishoidon perheiden tuki järjestetään semmoisena palvelukokonaisuutena, että omaishoitajalla on turva siitä, että tarvittaessa hän voi olla ympäri vuorokauden yhteydessä näihin omaishoidon tukikeskuksiin ja vaikka sitten tuoda yöllä sen omaishoidettavan sinne, jos tuntuu, että nyt niin kuin selkäranka katkeaa. Eli et on se turva siitä, että mä en ole yksin. Tärkeänä asiana se on mulla ihan omanakin Diana tuossa tämä kuntouttava päivätoiminta. Eli Vantaalla on kehitetty päivätoimintaa, myös tämä hyvä työtoiminta. Eli meillä on työllisyysyksikön kanssa työttömiä töissä kotihoidossa. Eli joko kotihoidon työntekijän parina tai sitten ihan yksinkin tekemässä semmoisia asioita, jotka hyödyttää sitä kotona asuvaa ikäihmistä. Ja sitten vireä vapaaehtoistoiminta ja sen niinku koordinointi on kotihoidon yksi palvelumuoto. Sitten meillä on tämmöinen liikkumista tukevat palvelut ja ratkaisut, eli tämmöinen menokaveri. Eli kun tarvitsee liikkumiseen, on ongelmia liikkumisen kanssa ja hakee taksikorttia, niin se ensimmäinen palvelu ei ole se, että myönnetään kuljetuspalveluja ja näin vaan. Et meillä on tämmöinen menokaveri
palvelu, jossa etsitään se vapaaehtoisista tai sitten osa näistä työttömistäkin, että he ovat rinnalla kulkijoita esimerkiksi, jos haluaa ja tarvitsee, että menee teatteriin, niin se ei ole se taksi, jolla sinne mennään, vaan menee menokaverin kanssa julkisella liikennevälineellä. Ja sitten kotihoito ja kotihoidon tukevat palvelut, eli ne on merkittävässä roolissa tässä kotona asumisen tuessa. Ja tässä tuosta asiakasohjauksesta vielä diaa, jonka sitten saatte myös niin kuin tarkempaan käsittelyyn, kun nämä tulee sinne nettiin. Eli isona tässä asiassa myös palvelusta toiseen siirtymisen koordinointi on asiakasohjauksessa. Että aina kaikki palvelut, päätökset ja palvelutarpeen arvioinnit palautuu tänne asiakasohjaukseen ja siellä tehdään uudet päätökset. Ja palvelujen lisääminen tai palvelun vähentäminen tai lopettaminen tapahtuu asiakasohjauksessa. Sitä ei tehdä siellä tuotantopuolella. Ja sitten tämä verkostotyöskentely, että miten otetaan kaikki mahdolliset mukaan siihen asiakkaan kokonaisuuden hoitamiseen, eli se on myös täällä asiakasohjauksessa. Ja sitten toi niin kuin enemmän ohjausta vaihtoehdoista, eli meidän kuntalaiset asiakkaat eivät kyllä niin kuin tiedä niin kuin näistä palveluista, mitä meillä on tarjolla. Eli se on iso asia, että meillä on se palveluvalikko näytillä niin, että, ja sillä tavalla näytillä, että asiakas osaa valita. Eli tietyllä tavalla opettelua siihen tulevaisuuden sote-järjestäjän rooliin, jossa oikeasti pitää antaa kuntalaiselle valinnan mahdollisuus, niin sitä me harjoitellaan Vantaalla isosti tällä hetkellä. Kotihoidosta Vantaalla sen verran, että meillä on 8 kotihoidon alueellista toimintayksikköä. Isona nyt niin kuin vielä aktiivisempana toimintana on tämmöinen akuutti arviointi- ja kotikuntoutustiimi, joka sit vastaa koko Vantaan tämmöisestä aktiivisesta kotikuntoutuksesta ja valmentaa myös kotihoidon työntekijöitä kuntouttavaan kotihoidon työskentelyyn. Varahenkilöstö meillä kotihoidossa on koko Vantaan alueella ja nyt sitä ollaan kehittämässä siihen suuntaan, että meillä on tämmöinen poolimalli, eli meidän koko henkilöstö on poolia ja liikkuu sinne, missä tarvitaan. Se on ollut viime vuoden tuolla erityisasumisessa ja tänä vuonna nyt käynnistellään sitten tuolla kotona asumisen tuessa ja Vantaan sairaalassa. Eli sillä me saadaan tuttu turvallinen tekijä ja sijaiset jaettua tasaisesti eri tiimeihin niin, että missään tiimissä ei ole liikaa lyhytaikaisia sijaisia samanaikaisesti, koska se heti laskee sen palvelutason, koska sijainen ei koskaan voi ottaa sitä semmoista roolia, niin kuin lyhytaikainen sijainen, jonka vakituinen työntekijä ottaa. Sitten ostopalveluina Vantaan kotihoidossa on esimerkiksi tämä lääkkeellinen, koneellinen lääkkeenjako, ja meillä on myös näitä Evondos-automaatteja, eli niille, joille se on ollut tarpeen, eli sitten muistuttaa se automaatti, että milloin pitää ottaa lääke, ja sillä tavalla ollaan pystytty poistamaan tämmöisiä pelkkiä lääkkeenantokäyntejä. Ja sitten HUS-Lapin kotinäytteenottopalvelu on meillä käytössä. Tästä kuntouttavasta päivätoiminnasta ja siellä ehkä se suurin muutos, mitä täällä koordinoidaan, on se, että me ollaan saatu fysioterapeutti mukaan tähän moniammatilliseen ryhmään. Eli todella se, että se on kuntouttavaa päivätoimintaa, jossa toimintakyky arvioidaan palvelun alkaessa ja palvelun päättyessä. Ja myös se, että on osapäiväryhmiä ja kokopäiväryhmiä, eli mahdollistetaan mahdollisimman monelle tämä päivätoimintapäivä. Ja täältä päivätoiminnan yksiköstä tosiaankin koordinoidaan tätä hyvää työavustajien järjestämistä sinne kotihoidon asiakkaille, eli näiden työttömien työskentelyä. Ja myös tätä vapaaehtoistyön koordinointia tehdään täällä päivätoiminnan puolella. Sitten erityisasumisesta. Me ollaan silloin, kun ennen kuin Timo lähti sinne sote-koukeroihin, niin tehtiin tämmöinen meidän niin kuin sisäinen aikajana tavoite. Eli me Vantaalla yritetään tehdä kaikkemme siinä, että sitten kun on oikeasti tarve joutua päästä ympärivuorokautisen hoitoon, niin se olisi aika janaltaan noin 1,5 vuoden pituinen. Eli tämä tarkoittaa sitä, että kotihoidon ympärivuorokautinen kotihoito täytyy pelata. Ja se verkosto, joka siellä kotona tekee töitä, niin todella hyvin, että kyetään tähän, että ei niin kuin
lähdetä liian aikaisin ympärivuorokautisen hoidon piiriin. Sitten me ollaan tehty isosti töitä. Tämä erityisasuminen on se mun oma, missä mun oikea päivätyö on, eli olen erityisasumisen palvelupäällikkö oikeasti, niin me ollaan tehty 6 vuotta töitä siihen, että tämä kulttuurimuutoksen edistämiseksi, eli omassa ja ostopalvelussa siihen, että ihmisillä, sit kun ollaan siellä erittäin huonokuntoisina, niin me kohennetaan edelleen kuntoa ja tehdään semmoinen mielekäs loppuelämä, ja jokainen päivä on erilainen ja sen asukkaan näköinen. Ja se myös sen, että miten meidän henkilökunta liikkuu ja tekee sitä osaamisellaan ammattitaidolla, niin se välittyy meidän jokaisesta omasta ja ostopalveluyksiköstä. Vantaalla on olemassa palvelutaloja ja niissä nyt niistä 3 on jossa on ympärivuorokauden henkilökunta, mutta näihin muihinkin 5 itse asiassa 4 palvelutaloon, jossa ei ole ympärivuorokauden henkilökunta, niin sitten kotihoidon yöpartio voi antaa tai antaakin apua tarvittaessa yöllä. Eli tänne nyt tämän vuoden puolella ollaan lähdetty kehittämään tämmöistä kotihoivamallia ja sitä on NHG:n kanssa jo pilotoitukin. Eli se, että ihmisten ei tarvitsisi enää sit palvelutalosta muuttaa pois. Eli palvelut liikkuu, ei asiakas. Ja tässä tehdään töitä ja meillä on Myyrmäkeen valmistumassa 200-paikkainen. Siellä on tehostettu asumispalvelu- ja palvelutalotoimintaa, niin sinne juuri se, että saa sairaalatasoisen hoidon tarvittaessa kotiin ja ei tarvi muuttaa pois. Eli tärkeänä asiana semmoinen. Yksi osa tätä nyt erityisasumista, johon kuuluu tosiaankin vammaisten asuminen ja vanhusten asuminen ja sitten palvelutalon asuminen, niin on juuri tämä kulttuurinmuutos Kumu-projekti, jossa oikeasti se yksi isoin asia on se, että me opitaan tuntemaan se asiakas, se meidän kuntalainen. Ja yhtenä asiana oli tämä 100 asiaa asiakkaasta, asukkaasta. Eli tehtiin tämmöisiä, tai tehdään edelleen tämmöisiä monologeja siitä ihmisen elämästä ja sen avulla meidän työntekijät oppivat tuntemaan meidän asukkaat. Ja löydetään niitä asioita, mistä se ihminen on pitänyt ja pitää ehkä edelleen. Eli ei mennä niin kuin työntekijä edellä, vaan asiakas edellä. Tämä on sieltä kulttuurimuutosasiasta, joka niin kuin, nyt silloin kun Vantaalle 6 vuotta sitten saavuin, niin meillä oli laitoksia, Myyrinkoti, Simonkylä, Metsonkoti ne oli meillä silloin, niin metollisänky ja yöpöytä oli se ja tuommoinen väliverho välissä. Ja nyt meidän kaikki nämä vanhainkodit on muutettu tehostetuksi asumispalveluksi ja ne on ihmisten koteja. Ja tärkeänä siinä on se, että on, että oli ne puitteet tai talot tai seinät minkälaisia vaan hyvänsä, niin se henki, mikä siellä on. Ja että se ihminen saa tuoda ja tuo sinne omia huonekaluja ja sen oman elämänsä. Ja haluaa jatkaa sitä elettyä elämään myös siellä tehostetussa asumispalvelussa. Ja se palvelu, mitä meidän työntekijät tuottaa, on elämää, eikä suoritteita, eikä temppuja. Tässä on niin kuin, yksi kuva tai 3 kuvaa siitä, miten me muutettiin näissä tehostetun asumispalvelun yksiköissä. Ei ole enää toimistoja, eli on taukotila kylläkin, mutta ei enää toimistoja. Toimistot on muutettu asukastiloiksi, eli kaikki tilat ja se elämä on asukkaille. Ja, esimerkiksi tämä on Myyrinkodista, jossa jokaisessa kerroksessa se entinen hoitajien kanslia, niin yhdessä se on baari niin kuin tässä kerroksella ja sitten yhdessä se on kuntoilutila ja yhdessä se on kirjasto ja näin. Ja asukkaat pystyvät liikkumaan ja liikkuvat eri kerrosten välillä ja ovat siellä yhteisessä tilassa, missä sen hetkinen niin kuin se tunne ja halu on olla ja tämän tyyppisesti.
tämä, jos mietitään sitä esteitä, mitä aina on, että onko määrärahaa, sitä ei koskaan, ainakaan kunnallisella puolella, eikä varmasti yksityiselläkään puolella, niin me ollaan saatu koulut avuksi. Eli oppilaitokset on maalannut ja tapetoinut meille niin kuin asukkaiden huoneiden seiniä ja ovat tehneet opinnäytetöitä ja siellä on ollut maalariopiskelijoita, huonekalujen entisöintiopiskelijoita, tämmöisiä sisustussuunnitteluopiskelijoita ja muita, ja ne on tehnyt yhteistyönä ja asukkaat on ollut raadissa, että minkälaisia esimerkiksi heidän huoneisiinsa on tullut ne seinät ja tehosteseinät tai jotkut muut, että niin kuin pienellä rahalla, kun on henki, halu tehdä ja saa yhteistyökumppaneita mukaan, niin saa niin kuin niistä valkoisista, sterileistä tiloista kodinomaisia ja asukkaan näköisiä. Ja sitten kun aina mietitään, että no miten se puhdistaminen ja muu, niin tapetti on niin halpaa, että sitä voi vaihtaa ja se on nytkin on pestävää ja kestävää. Mutta et oikeasti, jos seuraava asukas ei pidä siitä kukkatapetista, niin hänelle sen ennen kuin se tulee, niin voidaan se laittaa sitten sen näköiseksi, kun seuraava asukas haluaa, että se ei ole niinku este, eli se on vain hidaste, pieni hidaste. Tässä on myös sitä elämää, eli kotona asuville ja erityisasumisessa asuville, eli että mikä on se mielekäs tekeminen. Eli on löydettävä se tekeminen ja vain taivas on rajana sen järjestämiseen. Eli aina sanotaan, että onko aikaa, niin päällekkäistyöaikaan on aikaa varsinkin silloin. Ja sitten kun ottaa vapaaehtoisia mukaan, niin päästään illalla yöllä diskoon tai hohtokeilaukseen tai jääkiekkomatsiin. Eli tuossa on jääkiekkomatsista tuolta Pähkinärinteen palvelutalosta, jossa meidän yksi työntekijä sai Paula Koivuniemen keikkapussin. Paula Koivuniemi lahjoitti keikkapussinsa, että päästiin jääkiekkomatsi HIFK:n peliin. Niin ei tullut kuljetuskustannuksia ja näin, että kun on hyviä yhteistyökumppaneita, niin kaikki on mahdollista. Mutta etsitään niitä asioita, mistä meidän asukkaat, ihmiset, kotona asuvat tykkää ja järjestetään se kumppani, jonka avulla se on mahdollista järjestää se tapahtuma. Myös tuo elämysruokailu, eli ruokailu myös sieltä tehostetusta asumispalvelusta ulkopuolelle sen talon on mahdollista. Eli olen silloin, kun olen ollut erityisasumisessa, niin luvannut sen, että sillä samalla rahalla, joka me maksetaan Vantaan tilapalveluille, niin sillä samalla rahalla voi käydä lounaalla muualla. Eli työntekijä voi niin kuin perua sen päivän sen tilapalveluruuan ja sitten ottaa asukkaita ja vaikka opiskelijan mukaan ja mennä vaikka Myyrinkodista niin siihen Myyrmanniin lounaalle asukkaiden kanssa ja he saa sitä wienerleikettä, mistä he tykkää eniten, niin siellä syödä sitten. Ja työntekijöiden palaute on se, että kaikki tämmöinen oirekäyttäytyminen ja muu niin häviää, kun pääsee kunnon ravintolaan. Et siellä omassa yksikössä ja omassa siellä ruokalassa voi aina heitellä lautasia, mutta sitten kun pääsee fiksuun ravintolaan, niin ei minkäänlaista käyttäytymisen ongelmaa. Yksi asia, mikä nyt tässä sote-kuviossa on nyt esimerkkinä halusin laittaa tänne, eli kun asiakkaat valitsee, valinnanvapaus lisääntyy, niin meidän täytyy tulla ulos ja kertoa se, että kuinka hyviä me ollaan. Eli erityisasuminen on nyt meidän ensimmäinen tulosyksikkö, joka on lähtenyt Facebookiin, Twitteriin, Instagramiin ja on blogissa. Ja täällä blogissa naururyppyjä on myös meidän yksityiset palveluntuottajat, eli perjantaisin meidän sopimuksen mukaan me vaaditaan, että oma ja ostopalvelun seuraava viikon arjen virikkeellinen toiminta on siellä ohjelma, jotta vapaaehtoiset ja omaiset ja kaikki voi osallistua niihin ohjelmiin, mitä eri taloissa on. Eli meillä on yli 40 hoivakotia, joista se seuraava viikon viikko-ohjelma on tässä täällä naururyppyjä blogissa. Sieltä voi katsoa sitä. Ja se on myös me pystytään valvomaan sitten sitä toimintaa, että oikeasti on sitä arjen virikkeellistä toimintaa, koska sopimuksella me ollaan se vaadittu sekä omassa että ostossa. Sitten Vantaan sairaalasta. Eli meidän yritetään näissä kaikissa kotona ja erityisasumisessa, niin meillä on lääkäripalvelut kilpailutettu niin, että lääkäri menee niihin kotiin ja kotihoidon lääkäreitä meillä on, ei riitä kyllä kaikille, mutta osa käy terveysasemalla, mutta yritetään sitä lisätä, että huonokuntoisille aina tulisi sinne kotiin se lääkäri. Mutta sitten jos me joudutaan sairaalaan tai meidän asiakkaat joutuu sairaalaan, niin nopeasti se
akuutti sairauden hoito ja sitten työntekijöille se ajattelu siitä, että miksi tämä potilas ei ole jo kotona. Eli niin, kuin niin pian kuin mahdollista, niin sitten kotiin, koska jokainen päivä huonokuntoisella muistisairaalla ihmisellä, niin se on petollista siellä sairaalan metallisängyissä yöpaita päällä. Niin se kuntoutuminen on hidasta ja vaikeutuu jokaisesta päivästä. Sairaalassakin tosi tärkeänä se, että ollaan potilaslähtöisesti ja asiakaslähtöisesti ja otetaan omaiset mukaan ja mietitään heti se yhteistyöverkosto, millä se ihminen kyetään kotiuttamaan ja miettimään, että mitkä on ne palvelut ja millä voimavaroilla tämä ihminen lähtee sinne kotiin. Eli tämä sidosryhmät on tosi tärkeitä, eli miten mietitään koko ajan sitä sairaalaa ja et minkälaisia palveluita sitten sieltä kotiutuva ihminen tarvitsee. Eli se palvelu Vantaalla palveluohjaus myös kotiuttaa nämä sairaalan asiakkaat, niin kuin jos he tarvitsevat palvelua. Eli ja räätälöivät näistä kaikista sitten palveluvalikosta niitä palveluita, jos ne on erilaisia kuin silloin lähtötilanne tultaessa sinne sairaalaan. Sitten laadun arvioinnista, eli kun oli puhetta siitä, että kun tuotetaan vaikuttavia laadukkaita palveluita, niin että miten me arvioidaan niitä, eli isona meidän laadun arviointimittarina välineenä on RAI, ja sen lisäksi jatkuva asiakaspalautejärjestelmä, asiakastyytyväisyyttä arvioidaan. Tietenkin vaaratapahtumat, eli SOSPRO ja HIPRO. Me tehdään omaan ja ostoon valvontakäyntejä ja auditointeja. Ja sitten tietenkin sosiaaliasiamiehen raporttia seurataan ja häneltä saadaan niitä epäkohtailmoituksia, joita jotkut kuntalaiset laittaa, niin reagoidaan niihin ja tehdään omat analyysit ja parannustoimenpiteet sen perusteella. Raportoidaan tosiaankin sosiaali- ja terveyslautakunnalle. Just viime edellisessä lautakunnassa oli tämä palvelun laatu ja riittävyys. Ja yhtenä mittarina siellä oli RAI ja RAIn tuloksia meidän omasta ja ostopalvelusta. Sitten joitakin dioja otin siitä, että mitä me ollaan yritetty ja lähdetty tekemään ja tehty, niin esimerkiksi kotihoidon ravitsemus ja aterioiden riittämättömyys, niin meillä on pitkästi vielä tekemistä, mutta että erilaisilla menetelmillä, että se Vantaan tilapalvelujen kuljettama ruoka ei ole kaikille se sopivin, eli miten me saadaan sitten tarvittaessa menokaverin kanssa se kotihoidon asiakas syömään sitten siihen läheiseen ravintolaan tai miten menomatti tai joku muu semmoinen ruoka tai vietävä ruoka tai kauppapalvelu auttaa sitä, että ihminen söisi riittävästi ja ravitsevasti, niin siinä on tehty töitä, että näkyy se tulos siinä. Sitten tässä, kun oli puhetta sitä aktiviteeteista ja näin, niin tuossa on koko Suomen RAI-arviointien tilanne ja sitten Vantaan tilanne, niin ollaan paremmalla puolella, mutta siltikin meillä on asiakkaita, jotka eivät osallistu, eli ei ole aktiviteetteja, eli isosti töitä siinä, että jokainen löytäisi jotain mielekästä tekemistä jokaisena päivänä. Eli tämä on semmoinen iso asia vielä, joka vaatii tekemistä. Me seurataan paljon tätä vuoteessa eläviä, eli tällekin, että oikeasti se, että jos ei ole ihan viimeiset saattohoidon päivät menossa ja nekin päivät eivät välttämättä tarvitse viettää vuoteessa tai sen vuoteen kanssakin voidaan olla pois sieltä huoneesta. Eli miten tehdään sen eteen töitä, että ollaan aktiivisia ja pois tosiaankin sieltä vuoteesta. Eli tässä on Vantaan tämä sinisellä ja punaisella sitten. Punaisella tosiaankin koko Suomen RAI-arviointien tulokset. Tämä on mun viimeinen dia, eli nyt kun ollaan menossa kohti tätä sote- ja valinnanvapautta ja asiakas valitsee, niin nyt meillä on varsinkin kuntapuolella se näytön paikka, että me tehdään semmoiset palvelut, jotka oikeasti asiakas päättää valita, eikä niin, että me koetaan tällä hetkellä, että meille tulee asiakkaita ovista ja ikkunoista, että se olisi se tulevaisuus. Meillä ei tule niitä asiakkaita, jos meidän palvelut ei ole sellaisia ja meidän palvelut ei ole brändättyjä ja vaikuttavia, laadukkaita, niin että meillä on oikeasti aika viilata meidän palvelut semmoiseen kuntoon, että asiakkaat valitsee. Isona asiana
on tämä johtaminen, eli lähijohtaminen, ylempi johtaminen, esimerkillä johtaminen ja se, että oikeasti ollaan yhdessä tekemässä tätä asiakaslähtöistä työtä ja asiakkaan näköistä elämää. Ja sitten se, että niin kun johtamisella mahdollistetaan tämmöinen kokeilukulttuuri ja nopeita kokeiluja ja ei pelätä sitä epäonnistumista, että vaikka ne kuntalaiset haluaa tai kokee, että jotain, niin lähdetään kokeilemaan. Mä en tarkoita sitä, että Vantaan kokoisessa kaupungissa lähdetään kaikissa vanhusten yksiköissä tekemään heti, vaan me ollaan lähdetty monesti yhdestä hoivakodista ja sitten lähdetty laajentamaan, kun on nähty. Mutta että ei, että esteitä on koko ajan, niin niitä yritetään kertoa, miksi ei, mutta sitten jokaiselle esteelle on löydettävä sen vastaus, miksi kyllä, ja tehdä paremmin. Eli mottona on tosiaankin se, että hihat heilumaan ja porukka mukaan. Eli yksin tätä ei tehdä, mutta yhdessä saamme parempaa vanhustenhuoltoa Suomeen. Kiitos. Mielellään mikki, kun noin nauhoitetaan. Joo, no se tuli oikeastaan tässä vielä mieleen, että miten sitten just henkilöstö on suhtautunut näihin just uusiin kokeiluihin ja esimerkiksi tähän, että viedään sitä vanhusta vaikka syömään sinne. Niin kuin sä sanoitkin, että ainakin että positiivistakin on tullut, mutta että niin kuin, miten ylipäätäänkin tämmöisiin uusiin tapoihin kaiken kiireen keskellä niin on suhtauduttu? Mun mielestä hirveän hyvin, eli monet nämä asiat on tullut sieltä työntekijöiltä, että he on niinku itse, kun mietitty, että on liikaa ruokasalissa porukkaa ja meteliä ja tämmöistä, niin sitten, että no miten se ratkaistaan, niin se on lähtenyt sieltä itsestä. On ollut muutosvasta rintaakin tietenkin, ja osa on valinnut sit jaloillaan, eli on päättänyt vaihtaa työnantajaa, että eivät ole halunneet lähteä tekemään tämän tyyppistä työtä, eli haluavat pitääkin esimerkiksi niistä ruokakärryistä ja tietyistä ruoka-ajoista ja olla sen tyyppisesti, mutta kyllä se palaute sitten pääsääntöisesti myöhemmin on tullut takaisin niin kuin esimerkiksi luottamusmiesten kautta, että ei se ruoho ollutkaan vihreätä niin kuin siellä toisella puolella. Et jos on mennyt toiselle työnantajalle, niin siellä vaaditaan ihan samaa, että sillä tavalla. Siellä oli vielä ainakin oliko se Matti Mäkelä? Joo, kiitos. Tuossa alkuosassa, missä kuvasit asiakasohjauksen tehtäviä, korostit sitä, että yritetään löytää ratkaisuja siihen elämään, eikä niinkään lähdetä siitä, että mikä se palveluvalikosta nyt sitten olisi se oikea palvelu, vaan että mikä... Näkyykö se siinä, että ei ole yhtä paljon tulossa ovista ja ikkunoista asiakaspainetta kohti vaikkapa nyt sitten ympärivuorokautista tehostettua asumispalvelua tai edes kotihoitotarvetta, että löytyy ratkaisuja, jotka perustuu ihmisen omiin resursseihin, lähiverkoston resursseihin. Näkyykö se? No vielä ennen joulua, niin meillä oli se tilanne, että olikohan nyt tehostettuun asumispalvelun pääsi 7 päivässä, joka oli aivan liian nopea, siis omaisille ja läheisille, koska jos tehtiin päätös ja sitten niin kuin se muutto tuli melkein niin, että nappu, niin kuin housusta lähti nappi, niin palautet tuli siitä, että eivät pysty niin kuin reagoimaan siihen, että hoitoketju toimii hyvin. Nyt meillä on pientä takkuilua ja me käytiin tuossa tiistain johtoryhmässä sitä läpi, että mistä johtuu, niin siellä on aika paljon pitkään omaishoitajana toimineita, jotka nyt on sitten syystä tai toisesta oman sairauden tai muun syyn vuoksi luopumassa siitä hoitajapestistä, niin on jonkun verran jonossa, mutta me ollaan tosi hyvin niin kuin päästy siihen, että meillä ei ole sitä 100 henkilöä jonossa, joka oli silloin ehkä joitakin vuosia sitten, ennen kuin tätä asiakasohjausta kehitettiin, niin ja kotihoidossakin niin ollaan pystytty niin kuin järjestämään palvelut kaikille niille, jotka tarvitsee. Ja nyt se, mikä on niin kuin erikoisuus Vantaalla on esimerkiksi noissa palveluseteleissä, niin meidän asiakkaat on, tai kuntalaiset on hirveän huonoja ottamaan palveluseteleitä, että ennemmin he jonottaa. Esimerkiksi nyt terveysasemille, niin meillä on niin kuin mahdollisuus antaa, että pääsee
niin kuin nopeammin kuin 3 viikossa, niin kuntalaiset eivät mene ja käytä sitä. Et vaikka siinä on Tikkuran terveysasema ja sitten on Mehiläinen, niin sinne Mehiläiseen ei mennä millään, vaikka sä saat sen voucherin, että sä saat mennä sinne. Et jotenkin meidän täytyy saada tämä niin kuin tää kuntalaisille se usko siitä, että se on samankaltaista ja yhtä hyvää ja parempaa tai yhtä hyvää, varsinkin ainakin saman verran yhtä hyvää, mutta et just, että ihmiset on valmiita jonottamaan päästäkseen kunnalliseen palveluun. Tuolla oli takana, oli ensin Anno Siinä-Eestä ja sitten siellä on vielä Raija yksi. Joo, Tuulikki Siltari ja Helsingin sotesta vanhuspalveluista. Sulla oli se asumisen niin kuin jana siellä ja teillä oli tavoite 1,5 vuotta siellä tehostetuspalveluasumisessa. Niin onko se siis näin? Kun mä jotenkin muistelen, että meillä ei niin kuin Rain niin kuin noi asukasrakenne niin kuin tehostetuspalveluasumisessa niin kuin kauhean paljon niin kuin pääkaupunkiseudun kunnissa niin kuin poikkeaa toisistansa ja meillä huidellaan semmoisessa niin kuin 4 vuodessa keskimäärin. Toki se niin kuin vaihtelee siis tosi paljon myös, mutta toi on niin kuin, toi 1,5 vuotta, niin meille ainakin niin kuin, aikamoisen niin kuin iso tavoite, kun me ollaan toisaalta sitten kuitenkin median niin kuin pyörityksessä koko aika siitä, että huonokuntoiset vanhukset on kotona ja kotihoidossa. Hoito on kehitetty ja sinne on panostettu, mutta Helsingissä ainakin niin siis myös tämä yleisön paine on niinku tosi tosi kova siihen, että kotoa hoivakotiin ja mahdollisimman nopeasti. Et miten te niinku, toteutuuko se 1,5 vuotta? No, varmaan nyt kun tai silloin 15 vuonna tätä palveluohjaus keskitettiin, niin ollaan seurattu, niin nämä uudet, jotka on saanut tehostetun asumispalvelupaikan, niin tämä toteutuu. Joo, eli nyt siellä on sitten niitä pitkään eläneitä ja näin, niin jotka sitten nostaa sitä lukua. Mutta nyt en tarkkaan muista, mikä oli viimeisessä RAI-tuloksissa se keskimääräinen. Joo. Okei, kiitoksia. Siellä oli vielä takana yksi kommentti. Sitten joo, eli mä oon Marika Tuuri ja työskentelen Vantaan erityisasumisessa. Oon ollut siellä eri rooleissa työntekijänä ja myös sitten nyt esimiestyössä. Ja voin kyllä kertoa, että toi kehittämistyö on ollut tosi innostavaa. Toki sitä muutosvastarintaa on aina joka asiassa, mutta se todellakin näkyy ja se niin kuin palkitsee. Ja kun niin kuin miettii, että mitä vuosien varrella on tapahtunut, niin se on ihan huikeeta. Ja suosittelen, tutustukaa meidän toimintaan ja kenties jos kiinnostutte miettimään avoimia työpaikkojakin, niin sellaisia tulee, niin kannattaa. Okei, kiitos. Sieltä tuli vielä oikein hieno mainospuhekin Vantaalle kaupan päälliseksi ihan tilaamatta varmaan.